Maria! Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Tervetuloa seuraamaan uutta viikkoa mun unelmaa. Käydään tässä jaksossa läpi tää kulunut kausi, koska pelit on nyt tosiaan ohi. Käydään läpi mun tilastot. Mä oon myös laskenut kaikki paikat, mistä mulla on tehty maaleja. Ja tosi paljon kiinnostavaa settiä. Mä kävin tällä viikolla aikaisemmin kanssa jäällä, NHC-jäällä, niin mä näytän vähän samalla sieltä matskua, kun käydään näitä tilastoja läpi. Niin näette vähän jäätä samalla. Yhteensä mun tilastot tällä kaudella. Mä pelasin siis 2 joukkueessa. NHC Espoossa harrastesarjaa, 7 peliä sekä Kirkkonummen Salamois 3. divaria, 4 peliä. Mun tilastot yhteensä 89,6. 6 taisi olla torjuntaprosentti, sit 4,82 päästöjen maalin keskiarvo. Ja vetoja keskimäärin per ottelu 46,5. Eli hiki tuli. Mun rekordit näissä peleissä 3 voittoa, 1 jatkoajalla, 8 häviötä, josta 2 jatkoajalla. Ja niin kuin näette, oli hikinen kausi ja vaan 2 pelissä tällä kaudella mun puolen joukkueella oli enemmän vetoja kuin vastustajalla. Alright, eli kertoo, että monessa pelissä oltiin altavastaajia, missä mä olin pelaamassa. Tilastot yleisesti, niin PMK on ihan käsittämättömän korkea, mutta laukauksiakin vajaa 47. Niin, mennään katsomaan näitä maaleja sitten. Maalikarttaa. Tässä oli pari mielenkiintoista juttua. Eli suuri osa maaleista mulle tehdään tosta maalintekosektorilta. Ja toi on tosi tärkeetä, että ei mene niinku kauempaa. Ja ei toi kartta nyt silleen yllättänyt millään tavalla. Siitä, mistä mä oon tosi ylpeä oikeasti, on se, että jos piirretään viivat tonne P-pisteen kaaren niinku laitoihin ja siitä viivaan, semmonen 4, niin sieltä ulkopuolelta mulla ei tehdä niinku maaleja. Sama oli viime kaudella ja se on tärkeää, että jengi voi luottaa, että helppo ei mene sieltä. Eikä toi vaikuttaa aika normaali kartalta, että vaaralliset on, että menee kiekko sisään. Ja sit katsotaan, mihin kohtaan maalia mulla on mennyt ne vedot. Ja tää oli tosi mielenkiintoinen. Mutta ei iso yllätyksiä. Varsinkin alkukaudesta niin keskelle maalia. No suuri osa maaleista, mitkä meni keskelle tai länkeihin, niin tuli alkukaudesta. Ja iso osa näistä maaleista oli semmosia, että kaveri pääsi laittaa puoltyhjiä, läpärisma oli liian vastas, riparisma oli jossain kulmassa. Ja silloinhan hyökkääjä voi vaan laittaa keskelle. Mikään noista keskelle olevista vedoista käytännössä ei ollut suora veto. Pari meni längestä läpäristä tai se yksi tosi huono maali tällä kaudella oli tullut kulmasta pöksyistä. Loppukaudesta noin suuri osa maaleista rupesi mennä kulmiin. Eli mä selkeästi olen puhunutkin teille, että mä olin ehkä vähän liian aggressiivinen siitä alkukaudesta ja se näkyy siitä kartaskin. Mutta siitä loppukaudesta niin mä olin selkeästi vähän paremmin sijoittunut ja siitä rupesi mennä kulmiin enemmän noita. Kilpi alas, menee suoria, niin kuin näette. Noista oli monikas poikkareita, läpäreitä. Mut kilpi alas ja sit rälläpuolet menee ylös. Ja rällä ylös on tosi yleinen paikka, mihin porukka vetää. Ja mun mielestä noi näyttää toi on varmaan aika normaali kaavio oikeesti. Kyllä mä sanon, että kilpi alas on muillekin veskareille varmaan se vaikea. Lähtökohtaisesti ainakin mulle. Ja loppukaudesta varsinkin rupesi menee enemmän ja enemmän. Ja sit kun mä rupesin miettimään sitä asiaa, niin tuntuu, että sieltä vaan rupesi menee enemmän. Ja se mua harmittaa, että mä pelasin semmoista perusveskarin tasoa harrastesarjassa 3. divarissa. Mä en pystynyt yhtään ylemmäs. Eli mä en pystynyt varastaa pelejä. Ja onhan, jos vertaa viime kauden tilastoihin, mulla oli joku vähän yli 2 päästöjen maalien keskiarvo ja 93,5 torjuntaprosentti. Mutta me pelattiin sarjan huonompaa stadiliigaa. Ja toi just kertoo, kuinka paljon vastustajien taso vaikuttaa ja varsinkin sun oman joukkueen taso. Totta kai viime kaudella mä olin huonompi maalivahti kuin nyt, mutta pelas paremmassa joukkueessa vähän huonommalla tasolla, niin ne tilastot näytti sit siltä. Verrattuna tähän kauteen, kun oli enemmän työmaata. Mutta ei mitään, mä antaisin itselleni, jos annetaan vaikka 1/10 arvosana tästä kaudesta, niin mä oon tosi kriittinen itteni kohtaan. Niin jos 5 on semmonen perus, niin mä tiedän, mä antaisin 5,5-6. Ei nyt mikään katastrofikausi, ei huono kausi, mutta en ottanut ehkä semmoista tippiä, mitä mä olisin halunnut. Ja tää unelmasarjahan nyt lähti vasta vuoden puolella, että tosiaan ensi kauteen isot katseet. Mennään kattoon nyt tästä kauden viimeisiä NHC Espoon jäitä ja palataan sen jälkeen mun treenisuunnitelmalla
voidaan puhua vähän, missä mä menen niin joukkueajatusten ja mun ensi kauden niin joukkuetilanteen kanssa myös. Että nyt jäällä. No niin, moro moro. NHC Espoon kauden viimeiset jäät, ehkä mun viimeiset jäät NHC Espoossa. Palataan tähän, että mikä meininki. Mä ajattelin tehdä tästä tämmösen old school jää. Viime kauden mulla oli näitä. Mä selostan koko jäät, ei mitään after edittiä. Selostan tässä jäiden aikana vähän tilanteita ja fiiliksiä. Niin, jos nää viimeiset jäät, niin otetaan hyvät tästä. Pelataan semmonen tuntivartti. Meillä on taas limubetsi tänään Kerkkosen kanssa, terkkuisin. Ai vittu, menikö pöksyys ohi? Edellisellä jäällä mä sanoin, että mä yritän pitää mun käsiä enemmän yhdessä. Mä oon jatkanut sitä samaa, mutta ekoilla jäällä tässä videossa, mitä te näitte, mulla oli selkä kanssa tosi kyyryssä. Niin mä yritän jatkaa samaa. Mä yritän olla vähän niinku alempana mun asennossa. Sitten mun kädet on enemmän niinku kiekkoa kohti, kun mä oon niinku kyyrys. Vittu meni tasapaino saata. Pidä. Vittu. Joo, se oli vähän huono kyllä. Miten on tossa tapahtunut? Taisi olla vähän liian syvä. Vittu! Se oli vähän tossa oikealla tolpan liikaa. Save. Ei oo ketään. Maria. Tuli niin selkeä kilpi, että... Puolesta kentästä. Täytyy puolesta myös jäätä sanoa, että tää mitä mä pelaan nyt, niin tää on kyllä paljon rankempaa. Tälle enemmän alhaalla. Maria. Annunen. Tuosta Annusesta tuli mieleen, että vaikka se näyttää välillä, että Veska potkaisee sen tahalleen, niin ei se potkase. Veska potkaisee vaan tosta tolpasta patialla tai luistimella vauhtia. Joskus se maali on niin huono, että se lähtee siitä. Esimerkiksi se Annusen jatkoaika tällä kaudella, mikä hyväksyttiin, niin moni on varmaan nähnyt. Niin ei Annunen sitä tahalleen sitä maaliin siirtänyt. Näytän esimerkki, kun ei se tyhjä. Jos sä oot pelannut maalissa, niin sä et välttämättä ymmärrä sitä, mutta jos tästä kun mä potkasen, niin mä potkasen sillä jalalla vauhdin. Noin. Niin kato, siitä voi käydä noin. Toi tolppa pääsin huonosti kiinni nyt, niin se irto. Sitten se vaan näyttää siltä, että Veska irttaa sen tahalleen, tiiäksä, jos se irto. Katsotaan sitä, jos mä potkasen näin, niin se ei niinku irtoa. Vittu kun toi maali irtoaa koko ajan. Vittu mä oon liian syvällä. Mä oon syvällä, niin sä oot harhautuksessa paremmin messissä, mutta sit noin suorat menee paremmin. Kaikki maalit käytännössä sijoittumisen piikkiin tänään mä sanoisin. Tako. Mä jätän usein kun tulee kilvelle. Läpäri. Sen takia on kyllä mennytkin vaan vähän välillä maaleen, mutta silleen mailla vähän niinku jäihin. Peittänyt pöksyä sama. Tako. Hyvä veto. Save. No niin. Pitäis varmaan mennä jäihin taas kun voi tulla ohjuri, mutta se olisi kyllä tullut ihan suoraan rällään. Vähän oli laiskointi tältä terppistä. Maria! Pikku hasekki, hän on se viimeisellä. Tuntuu, että toi ainakin 2 järjen perusteella toimii, että mä oon vähän... Tää on rankempaa, mutta sillä, että mä oon vähän syvempänä. Ai vittu. Kun se selän asento automaattisesti saa mun kädetkin menee vähän niinku alemmas. Kaikilla veskareilla on vähän eri. Niinku joku hellebakki niin vetää, sehän vetää ihan täysin kyyrys. Se on vähän pidempikin. Ai vittu! Joo, kiekko jäi kiinni, se on tärkeä. Turha olla maskissa. Ei tosta vedä kukaan.
Näköjään vetää. Kato nyt, ei mene sieltä enää. Ei vittu. Se on sitten joku haamukopi voinut ottaa. Hui vittu. Hyvä blokki. Missä mä oon? Aha, viimeinen minuutti. Puolet äijästä kopissa. Arja. Noniin. Hei, kiitos NHClle. Jos tää oli viimeinen kerta, niin ollut vitun nastaa. Saitte mut innostua takas jääkiekosta. Kiitän tälleen kamerakin välityksellä tätä joukkoa. Käydään seuraavaksi läpi mun treeniohjelma, minkä mä ite väsäsin itelleni, millä mä ajattelin ruveta laittaa itteni kuntoon ensi kautta varten. Tässä samalla kun näette näitä liikkeitä, mä kerron tästä ohjelmasta vähän enemmän. Ensinnäkin kaikki liikkeet, mitä mä teen, pystytte lukemaan tosta vasemmasta alakulmasta aina kun ne tulee. Ne on englanniksi, niin tubesta esim. Näette oppikirjaesimerkit. Tää oli toinen kerta, kun mä tein tätä treeniä, ja jotkut liikkeet oli mulle uusia, niin varmasti joissain liikkeissä on itellä vielä tekemistä. Mut yleisesti mä haluan nimenomaan treenaa kuntoa, jalkoja, keskivartaloa ja venyvyyttä, mutta samalla mä vähän lisäsin käsiä ja selkää tähän. Eli mä haluaisin tehdä tollasen 30-45 minuutin treenin itselleni, minkä mä voisin tehdä päivittäin. Ja sellainen treeni, mistä mä voisin soveltaa itselleni helpon treenin myös silloin, kun mulla ei ole salia käytössä. Ja idea oli nimenomaan semmonen kuitenkin tarpeeksi kevyt treeni, minkä yhteydessä mä voisin vaikka samana päivänä mennä jäällekin. Mä kattelin tubesta suurimman osan näistä liikkeistä ja yritin yleisesti tutkia, mitä suositellaan veskarille. Ennen näitä itse harjoitteita mä polin kanssa pyörää tai juoksen tommoset 10 minuuttia, niin saa sitäkin kautta vähän kuntoa. Niin kuin moni voi varmasti samaistua, salin aloittaminen käytännössä erittäin pienellä kokemuksella, mitä mulla on hyvin vaikeeta. Tuntuu, että se kynnys on jotenkin tosi iso ja ei oikein tiedä mitä pitää ruveta tekemään. Eli mä ainakin aloitan tällä yhdellä setillä joka päivä ja vähän muovaan sitä totta kai tarvittaessa. Ainakin parin päivän jälkeen, mitä mä oon tätä tehnyt ja ollut samalla jäällä, niin voi heti sanoa, että joitain näitä liikkeitä ei vaan pysty tekemään joka päivä niin kuin pidemmän päälle. Eli pidän kanssa joustavana sen, että jos oikeasti tuntuu, että joku osa kehoa tarvii huilia, niin sit vaan jätän liikkeen X välistä siltä päivältä. Mulle siis sanottiin jo, että se ei kehittävin tapa tehdä fysiikkaa, voimaa, aerobista, kaikkea näitä niin kuin sekaisin samassa treenissä aina. Mutta samaan aikaan tää on itsellä ainakin jonkunlainen aloitus ja mulla menisi pää ihan sekaisin. Niin tässä käytännössä aloitusvaiheessa opetella joka päivälle tai joka viikolle eri treeniohjelmaa. Mun idea tosiaan on, että niin about tällaisella mä lähden liikkeelle nyt tässä kevää ja sit kun kesä lähestyy, käynyt vähän enemmän, tehnyt vähän enemmän näitä treenejä ja liikkeet tulee tutuksi ja näin, niin sit uskaltaa niin lähteä ehkä vähän monipuolistaa tätä ja ehkä vähän vaikeuttaakin tätä treeniä. Semmonen treeni. Kertokaa mitä mieltä olitte, mitä kehittäisitte, teekö mä jotain liikettä selkeästi väärin. Puuttuuko joku juttu, mitä mun pitäisi selkeästi treenaa? Kertokaa tietäjät. Oona, sä oot saanut videoilla paljon posia sun rehellisyydestä. Ja joku heitti semmosen idean, että joka viikko olisi semmonen Oona-corneri aina, että sä sanot jotain. Mä en nyt tiedä, mä nyt heitän sut vähän niinku spotina tässä, mutta onks mitään kerrottavaa tästä viikosta tai niinku ylipäätään jotain? No, siitepölykäusi on perseestä, että siellä on varmaan joku, joka samaistuu. Ja kannatan liigassa nyt Tapparaa. Mitä? Toi tuli ihan puskista. Tapparaa. Minkä takia? No siellä on Heliankko. Okei. Sen takia. No niin, just. Mut joo, mä haluaisin vielä puhua noista ensi kauden jengikuvioista ja missä nyt mennään. Eli se mun ykkösvaihtoehto on edelleen, tai varmin vaihtoehto, on jäädä Salamoihin. Mä oon pyydetty sieltä jatkaa. Sanottu, että sais peliaikaa ensi kaudella, mutta sit peliajasta mä tiedän, että siitä joutuu taistelemaan. Eli se, miten paljon pääsis oikeasti pelaa, sit riippuisi tosi paljon omasta suorittamisesta ja miten vähän muilla menee ja tämmöstä. Ja Salamat haluaa nostaa kakkosdivari ensi kaudella. Siellä on coachi, hyviä treenejä, niin kuin ootte nähnyt, niin se olisi semmonen niin kuin varma vaihtoehto. Sitten no toi NHC-kuvio, toi harrastesarja, mä sanoin tänäänkin jo kopissa, että jos harrastesarjaa pelataan, sanoin muutamalle tyypille, niin mä en ole ensi kaudella enää niinku pelaamassa pelejä. Ja muutenkin mun ensi kauden fokus pelejen osalta on keskittyä siihen yhteen divarijengiin ja ei mitään muuta.
esim. Noin harrastesarja ja divaripelit on niinku todella erilaisia, niin mä haluan keskittyä siihen divariin. Sitten tietenkin harrastesarjassa voi käydä treeneissä, eli esim. NHC:n treenirinkiin voisi ihan hyvin jäädä. Siellä on ihan hyviä noita treenejä. Mut sitten on muitakin vaihtoehtoja. Tässä on potentiaalisesti ehkä tulee jotain uusia jengejä. Ihan auki vielä. NHC:ssäkin oli jotain pientä puhetta, että ehkä voisi olla jotain divarihommia ja siellä muuttuu vähän tuo johtoporras, en tiedä. Eli kuviot on auki ja mun niin kun oma mielipide, mitä mä haluan jengiltä, ei ole muuttunut yhtään mihinkään. Et se mun ykkösjuttu on se, että pääsis pelaamaan mahdollisimman paljon. Eli jos esimerkiksi joku jengi, mä pääsisin johonkin joukkueeseen vaikka lähempää kuin Kirkkonummi ja mulle sanottaisi, että hei, tai sais sovittu, että hei, mä pelaan vaikka 75% peleistä, tai ymmärrätte jotain tämmöstä. Niin kyllä se on vaihtoehto, minkä mä todennäköisesti ottaisin. Niin, eiköhän tässä palaset rupea loksahtelee seuraavan kuukauden aikana. Kausi just loppu, niin tietää sit jatkossa, tai tässä lähijaksoissa, lähikuukausina. Varmaan tietää enemmän ja eiköhän tässä ennen kesää jo jengikin oo lukossa sitten. Mutta mä pidän teet infoissa ja jäädään seuraille tilannetta.